Niin jo, mä olin siinä päivällä. Sivari. En kelvannut elämään armaisiin. Uusi muodosta, hei! Rock'n'rollis hiedestei. Sivarista ammattiin. No eihän sitä päässyt kummoisiin. Se mua haitannut ei. Sanon jees box ja poliiriin. Niin kuin me alun perin, kun Sain aina rock'n'roll. Kaikki on niin rock'n'roll. Ja rock'n'roll on ei kun se alun perin mä ja sit sä olis siellä ollut se viikon verran sit. Mä voin kyllä sanoa, nätin tytön tapasin. että ei noin niin Tai no, tytön nyt kuitenkin. turhan reissu. En saanut mitään tarttuvaa. Se, että olis edes mennyt sinne on hyvin hyvä asia. Kolmansilla treffeillä. 2 viivaa raskaustestissä. Säästin 12 euroa. Mennään sitten naimisiin. Vaikka appiukko toivotti mun. Mulla on tää rock'n'roll soi. Siellä sain aina rock'n'rollia. Kaikki on niin rock'n'roll. Ja rock'n'roll on kaikki. Mulla on tää rock'n'roll soi. Siellä sain aina Piiskarallinen kat, sun tosi koratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt. Missä auto koy, ajaa edestä ja takaa. Missä lekkoni kansan kaikki niin tarpeisiin? Missä auto koy, pidä rykkimään tien 82, 49212, Nuljun tavara. Missä auto koy, ajaa edestä ja